Tervetuloa Suomeen. Hei. Moi. Hei. Terve. Hei. Tervetuloa Suous. Tervetuloa Suous. Hei. Tämä on Suomi. Suomessa on paljon vettä, paljon järviä, paljon vettä, paljon metsiä, suuria vettä, paljon. Ruour, Norja, Iron, Venev ja Viv ovat Suomen homoja. Minkä maalainen sinä olet? Olen virolainen. Minä olen venäläinen. Minä olen Sas, Lapissa, pissa. Mitä saisi olla? Roor. Päivää. Päivää. Häviä. Häviä. Terve. Raija. Ajar. Hauska nähdä. Ei voi olla hauska nähdä. Hän on sua. Pitkästä aikaa. Iltaa. Hyvää iltaa. Moikka Paavella. Minä otan yhden lasin valkoviiniä. Ja minulle yksi olut. Eli lasi valkoviiniä jo. No niin, Santeri. No niin, Santeri. Kim. Kim. Voin myös sanoa. Koivu isämaa kirves ukkometso kalja meri karhu huussiripuli pystykorva lumityöt jääkiekko Suomi mies laituri. Hei.